Toukokuun 18. päivä Kauppatorille oli saapunut joukko raitioliikenteestä kiinnostuneita ihmisiä. Stadin ratikoiden uusin museovaunu numerolla 50 oli aloittamassa liikennettä. Asian vuonna 1909 valmistama vaunu tunnetaan nimellä Pikkuruotsalainen. Ja Stadin ratikat on tehnyt loistavaa työtä vaunun restauroinnissa yksityiskohtia myöten. Nyt seisoo sinne vaunun. Museoliikennettä hoidetaan vaunulla 50 ja vuodelta 1919 olevalla avoperävaunulla, jonka on valmistanut Hietalahden telakka. Museovaunu kulkee kesäviikonloppuisin Kauppatorilta Havis-Samadan patsalta reittiä Kruunuhaka, Rautatieasema, Aleksanterin katu ja takaisin Kauppatorille. Ilmastokone. Onko se laitettu?